Sinä, joka otat osaa tähän lähetykseen, ota vastaan rauha tällä hetkellä Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Vastaanota rauhan henki, rauhan, jonka Isäni on antanut minulle. Välitän sen teille kaikille. Ja antamalla sen sinulle saan vielä enemmän rauhaa. Mitä enemmän annamme, sitä enemmän saamme. Joten kaikki, mitä Jumala on meille antanut, ota vastaan siellä, missä osallistut tähän minun kanssani. Antakoon Pyhä Henki sinulle ymmärryksen, ymmärtämään hänen äänensä, hänen sanansa, Jumalan sana. Jumalan ääni on voimakas ja se erottaa jopa tulen liekit. Jeesus sanoi, taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät katoa. Se tulee täytymään niiden elämässä, jotka uskovat. Niiden elämässä, jotka uskovat. Ja uskomisesta puhuen, ymmärrät paremmin, mitä on uskoa. Jeesus sanoi, joka pitää minun käskyni ja tekee niiden mukaan, se rakastaa minua. Ja kuka ei minua rakasta, ei pidä minun sanaani. Ja tämä tarkoittaa, että uhraukset kuuluvat uskoon. Usko vaati uhrauksia aina. Aina. Ei ollut sattumaa, että Jeesus antoi henkensä pelastaakseen meidän elämämme. Tämä tarkoittaa, että hänellä oli uskoa saada minut sieluni. Isällä Jumalalla oli uskoa antaa poikansa, jotta meidän osaksemme tulisi pelastus, iankaikinen pelastus, ja tulla hänen lapsikseen. Joten hän uhrasi, hän oli ensimmäinen, joka teki niin. Hän ei rakastanut pelkillä sanoilla, vain sydämestä, sanomalla, että rakastan luomuksiani. Ei, hän osoitti rakkautensa, kun hän antoi. Hän antoi. Hän uhrasi poikansa Golgatalla.